Miksi on tärkeää tietää, kuka minä olen? Tätä kysymystä mä aikanaan pohdin, kun ensimmäisen kerran rupesin miettimään, että kuka minä olen. On hirveän tärkeää tunnistaa, kuka siellä syvällä sisällä kaikkien titteleiden, todistusten, saavutusten takana on. Koska se vaikuttaa omiin arvovalintoihin ja sitä kautta se vaikuttaa omaan hyvinvointiin. Jos jatkuvasti identifioi itsensä jonkun tittelin kautta, mutta se on kuitenkin vastoin omaa arvomaailmaa, niin loppujen lopuksi se alkaa stressaamaan ja ahistamaan ja ei voi hyvin. Varsinkin silloin, kun joutuu tekemään isoja päätöksiä tai voi ehkä sanoa paremmin saa tehdä isoja päätöksiä. Ihminenhän aina aika ajoin joutuu päättämään isoja asioita, niin työn ja harrastusten, elämän, perheen ja muiden parissa, niin silloin on aina hyvä palata niihin arvokysymyksiin, että mitkä on niin kuin arvomaailmassa ne tärkeimmät asiat ja ottaa ne siihen päätöksenteon tueksi. Koska jos koko ajan tekee asioita vastoin omia arvomaailmoita, niin ei vaan yksinkertaisesti voi hyvin. Toinen asia, mikä on tärkeää tunnistaa omassa itsessänsä, että kun tiedostaa, että kuka minä olen, niin silloin sellaiset ulkopuoliset vaikuttajat ei pysty vaikuttamaan ja horjuttamaan sitä omaa mieltä. On se sitten kysymys sosiaalisesta mediasta, televisiosta, lehdistä tai sitten vaan ihan niin kuin yksittäistä kohtaamisista. Ihmiset pyrkii kovasti vaikuttamaan toisiin ihmisiin nykypäivänä ja tuomaan sitä omaa ajatusmaailmaa ja ideologiaa ainoana oikeana vaihtoehtona esiin. Ja sillä on hirveän tärkeää tietää, että minä olen tämä. Ja se myös mahdollistaa sen, että sallii muiden olla sellaisia kuin ne on ja hyväksyy sen, että muut on erilaisia. He saavat olla sellaisia kuin ovat, mutta sen ei tarvitse vaikuttaa mun elämään millään lailla, koska tiedän kuka minä olen.